Tänään voitaisiin ajaa Ylläksen seudulla vähän maastopyörällä. Kesänkijärvellä ollaan. Lähdetään katsomaan, missä kunnossa on Ylläksen maastopyöräreitit. Ensimmäisenä varmaan täytyy vaihtaa varuste päälle, että vittiin lähteä tonne. Pidetään semmonen kohtuu kevyt lenkki tänä päivänä. Juomareppu nyt vähän on märkä. Valitettavasti oli vuotanut toi korkki. En mä ollut sitä kattonut kunnolla kotona, kun lähin ja se tuolla auton lattialla nyt on puolet tosta määrästä, mutta kyllä siellä nyt litra toistakin on. Parin tunnin lenkkiä lähdetään hakemaan. Katsotaan, kuinka äijän käy. Ja siitä lähdetään Kesängiltä liikenteeseen. Näköjään muitakin ommattavasti voi olla, että täällä on vähän jo paikka kuivahtanut. Toivotaan näin. Ensimmäinen 1,5 kilometriä tuohon Kesängin keitaalle, niin toihan on tosi helppoa ajettavaa. Ja se on siinä kartaskin merkitty sinisellä, että se pystyy ajamaan millä tahansa pyörällä, sanoisin näin. Jatkettiin nyt matkaa tästä Koutamajan suuntaan ja täälläkin on sorastettua polkua, näyttäisi olevan ainakin toistaiseksi. Elikkä helpolla polulla jatketaan. Tää oli kyllä merkattu punaiseksi, että täällä vissiin vähän pitäisi olla niin, mutta se voi tulla myös korkeuseroista. Ja kyllä tässä huomaa, että tässä niin pieni ylämäki koko ajan on. Ensimmäinen 1,5 kilometriä tuohon Kesängin keitaalle, niin toihan on tosi helppoa ajettavaa. Ja se on siinä kartaskin merkitty sinisellä, että se pystyy ajamaan millä tahansa pyörällä, sanoisin näin. Jatkettiin nyt matkaa tästä Koutamajan suuntaan ja täälläkin on sorastettua polkua, näyttäisi olevan ainakin toistaiseksi. Elikkä helpolla polulla jatketaan. Tää oli kyllä merkattu punaiseksi, että täällä vissiin vähän pitäisi olla niin, mutta se voi tulla myös korkeuseroista. Ja kyllä tässä huomaa, että tässä niin pieni ylämäki koko ajan on. Katsotaan nyt, mihinkä tää menee. Taisin puhua Kouta- tai Kotamajasta tuossa äsken, mutta mehän tultiin Latvamajalle. 4 kilometriä ajettu. Tosi hyvässä kunnossa reitit. Yksi märkä paikka, mutta sekin oli kierretty. Ei mitään ongelmaa. 2 asiaa, mitä on saapunut. Hyttyset ja turistit. Kyllähän tuossa kuukausi aika rauhallista olikin, että nyt taas mennään kohti sesonkia. Tosiaan tuossa on kyllä vaihtoehtoja, mihinkä mennään. Mutta mä taidan kiertää tuon Ylläksen, eli mä menen Ylläsjärveä kohti tästä tuohon suuntaan. Katon vähän tuota karttaa, minkälainen homma sieltä nyt tulee. Ostin tosiaan ton reittikartan 10 puoleksi vuodeksi, kun sen sain. Se on aika hyvä, helppo käyttää. Ja täällä toimii kännykkä joka paikassa, ei tarvitse sitä paperikarttaa roudata mukana. Ja siinä on vähän sitä näkyy, että kuinka hankalaa reittiä on tulon päällä. Sorrastettua polkua tähän asti nyt on tultu. Ei siinä mitään. Me ei ole tarvittu katsoa tuota mun pyörää ollenkaan. Sehän tuli mulle viime syksynä. Eli tuollainen YT-valmistama. Saksalainen. Hiilikuiturunkone. Täysiostopyörälle keostaa edestä ja takaa. Ja Foxin alustalla niin sanotusti 12 vaihdetta löytyy. Ja tosiaan toi osasarja on vähän semmoista niinku keskihintaa. Tolihan tuo pyörä nyt aika arvokas ostos, mutta kyllä se mulla käytössäkin on. Nyt ainakin kun tässä asuu tässä Ylläksen vieressä, niin varmaan kesä ajellaan täällä aika tehokkaasti. Mutta ominaisuuksiin nähden kuitenkin hinta oli kohtuullinen. Olikohan se aika tasan tarkkaan 4 tonnia. Ja luomupyörä on kyseessä, että ei ole sähköavustetta. Saa nähdä, että kuinka Etelä-Pohjanmaan pojalle käy. Tuloako sitä ikävä? Vähän löllöntää on väliinsä, mutta onhan tää nyt aika timantti. Jaha. Kuinkahan täskään?
jalkojen pesua. Ai että, kun rupeaa tuntuu hienolta. Aivan niin kuin tulisi kesä pikkuin. Ei vaan mennä uskaltaa ajaa. Se on tässä vähän huono. No, eikö se siitä tuu, kun vähän opettelee, niin taas muistii. Tää on vähän remonttia näköjään tehty taas. Uutta. Tätä niin hyvää reittiä. Aivan naurattaa. Mä vaihtelen tuota kuvakulmaa. Näis valjais. Jos mä nyt löytäisin sen. Toi äskönen oli vähän. Se tuntui tosta koko ajan paukutti tohon rintaan, niin sitä tietää, että se ei ole vakaata se kuva sillä. Tavasti helpompi ajaa nämä metalliset pitkokset kuin ne vanha-aikaiset. Vanhanaikaiset tosiaan. Ja tuossa on karvatassujakin ajateltu, että on tehty tommonen silempi pinta niille sitten. Mukavaa, kun ne kaikki ajattelee mahdollisia liikkujia täällä. Mietin tossa just, että olisiko pitänyt lähteä sille retkipyörällä. Vähän tällä tuloa niin sanotusti verenmaku suuhun tällä vehkeellä, kun ei osaa ajaa silleen rauhallisesti. En tiedä mikä siinäkin on. Näitä on näitä pitkoksia näköjään uusittu oikein urakalla täällä. Näyttäis vähän siltä. Ei vaan meinaa uskaltaa laskea. Voi voi. No, ehkä se tänä kesänä vielä ulos uskaltaa. Ylläsjärven kohdalla on sitten vähän tämmöstä leveämpää tietä. Ei nyt käydä tossa hisseellä, ne ei vielä oo auki. Joku kerta vielä mennään. Otetaan pyörä mukaan ja mennään hissillä ylä. Siitä voi tulla aika mielenkiintoinen. Äkäs tuon polo kääntyy tänne. Olipas pieni vai? Aina niin hiana hiihtosillan ylitys.
haiseepa terva. Haiseepa terva. No joo, Ylläsjärveltä on noustu nyt. Varmaan tuo koko 3 kilometriä on mitä tultukin. Huhhuh, oli ihan puskeminen. Se palakittee aina. Hyttysiä rupeaa olemaan ihan kiitettävästi, sanotaan nyt näin, mutta ne kuuluu kesään. Lämpötila on kuitenkin sopiva, niin mikäs tässä on ajellessa? 15 kilometriä on ajettu. Tää on tää toinen puoli Yllästä, niin tää on tätä kuntoradan pohjaa sitten. Leveitä paanaa on ja täällä on kunnostustyöt käynnissä. Ne vissiin sorastaa näitäkin, tuossa ainakin joku pätkä oli jo sorastettu. Tämä on kyllä, kyllähän näissä maisemissa pyöräilee mielellään. Tänne tullaan palaamaan vielä useamman kerran. Kierretään vaan tuolla toisella puolella niitä enemmän polkumoisia juttuja, niin se on tuolla pyörällä mukavampaa. Tämän lenkin on melkein ajas vaikka mummopyörällä. Täällä ei ole niin kuin mitään sellaista estettä mun mielestä. Muutama huono aika, mutta ne on nopeasti ohittu. Tätä on remontis tää pätkä. Tää nyt vähän on märkää, vähän meinaa olla ja muutenkin tällainen hidas. Ja kuumakin tuloa. Sanoisin, että Ylläksellä kannattaa pysyä tuolla toisella puolella. Kyllähän kun tää kuivaa tästä kokonaisuudessaan, niin en tää ajelee, mutta vähän tää tylsää on. Tää menee sen verran keskellä mettääkin, että täällä on maisemakkaan oikein minkäänlaisen. Kyllä hapottaa reisiä. 2 tuntia ajettu. Näköjään tuotu vähän tuotetta jo odottamaan levitystä. Ja sitten Tunturijärven laavu. Onhan sitten todella hienolla paikalla täällä. Vaikka vähän tylsä väli olikin toi tänne tulla tuommoista leveätä paanaa, niin paikka on kyllä hieno. Siinä on niin kuin joku latukahvilakin auki sitten jossain kohtaa. Nyt ei tokikaan ole vielä. Tuuleekin mukavasti, niin tässä ei ole enää niitä inisioita ihan niin paljon. Tämähän on tosiaan vähän niin kuin joka paikasta 6 kilometriä. Että jos tänne haluaa kävellä tai pyörällä tulla. Pikkusen houkuttelisi, muistatte, että käytiin siellä Velhonkodassa joskus 2 vuotta sitten, kun sitä on. Niin tuosta menisi polku sinne. Siellä oli aika hieno se alamäki yksi, silloin kun kävelin siellä käytiin. Taisin mainitakin silloin videolla, että olispa maastopyörä. Katsoin sitten tuolla lenkkiä sen verran, että en viittinyt lähteä tällä kertaa. Mennään joku toinen kerta sitten. Tästä nyt sitten lähdetään tuonne kohti Äkäslumpoloa ja Kellokasta. Mä en nyt ihan varma ole, että miten se reitti tuossa menee, mutta mä luulen, että me perille löydetään. Jos se menee Kellokkaan kautta, niin siinä tulee kans aika hieno lasku sinne Kesänkijärvelle. Varovainen toki pitää olla. Siinä on muutama paikka, missä voi tulla ihmisiä vähän yllättäen vastaan. Aika kovan nousun piti tehdä tuolta järvenrannasta. Tää reittikään nyt ei parasta mahdollista ole, mutta tätä nyt menee. Vähän vielä sulamisvesiä on, tulee tuolta Ylläkseltä koko ajan lisää, niin ylempänä on sitten paikkapaikoin ihan jo kuivannut täysin tämä reitti ja tämä on aivan täysin ajettavaakin. Ei upota yhtään. Alempana vähän meinas upottaa paikkapaikoin. Mutta ei tuu missään tapauksessa nyt enää huonoa, vaikka vasta kesäkuun alkua mennäänkin. Oletin kyllä vähän huonompaa vielä. Ei aivan ole sitä pitää pystyä puhumaan vauhtia, mutta ei paljon muuten. Huipulla tuulee. Tähän on ajattu tähän kuntoralle tällaista tuotetta. Tää ei rullaa sitten ei yhtään.
Pikitietä palan matkaan. Se on niin, niin surkea, että oli ajaa toi puru. Huhhuh. Helpottaa. Siellä jossakin auto odottaa mäkien välissä. Pirunkuru taitaa olla tuolla. Ja onkin. Se on kyllä kans mielenkiintoinen reitti. Täällä päästään sitten takaisin reitille. Mä huijasin tossa vähän. Ei jaksanut tuota purua enää kyllä yhtä. Vähän on kiveä. Ja muuta. Huhhuh. Enemmän tossa hengästyy kuin suoralla maalla. Ja siinä on lenkki sitten tehty. Harmittaa, kun tuo GoPron akku loppui taas tuossa lopussa kesken, mutta tässä vaihtaisi jollakin tauolla aina tuolla. Se tuntuu, että se loppuu aina niin kuin näissä viimeisissä 15 minuutissa kesken, mutta ei se mitään haittaa. Siihen nyt tärkeimmät saatiin. Ylläksen lenkki, pikkusen vajaa 30 kilometriä. Nousua tuli aika paljon, sanoisin yhtäkkiä, että jaloista tuntuu sellaiselta. Toki mulla tässä nyt on vähän metrejä takanakin, että voi olla siitäkin syystä. Tai sitten on vaan surkea kunto, ei siinä mitään. Mutta tällainen video tällä kertaa. Mä lähden katsoa tuon keskustaa siihen pubiin, minkä nimeä en muista, että saanko mä vinksit sieltä. Toivottavasti. Me nähdään seuraavalla kertaa. Se on moro.